Me ajateltiin tänään puhua häätraditioista. Ja nämä on meidän häätraditiovermeet. Eikäkö sä meet sinne teurastat sen lampaan? Onks toi lampaan? Ok? Onks se kesken? On, me ollaan tää keskellä. Joo, on good. Ekaks, kun sä meet naimisiin, saatat tän miehikäs juttu. Mut siis Sudanissahan on hääseremoniassa on paljon aseita. Joo, on. Joissain on Pakistanissa ja siellä ne, no ei kaikilla ole varaa sellaisiin miekkoihin, mut jotkut ottaa miettä. Ja sitten monet, onhan Suomessakin ollut puukkoja ja aseita siinä mielessä, että on ollut niinku vöissä just jotain tosi koristeellisia. Mut on just silleen sudanilaisissa, jossa Etelä-Sudanissa on paljon keihäitä ja piiskoja ja mitäs muuta. Niin, niitä. Kehää, piiskoja. Ja sit tavallaan, joo. Ja sit piiskas sen tulee ihan jotain muut mieleen. Mut anyway. hei, aloitetaan alusta. No niin. Eli me löydettiin, tai Wissam löysi nää mun kämpästä. No okei, okay, mä hain nää, mä ostin nää yhdellä. Okei, okay, mitä mä selitän? No kuitenkin, mä sain tällaiset ja sua nauratti tosi paljon nää joo aseet. Nää on koristeita, mutta tosi teräviä. Pitäis ehkä no on oikeita aseita. Yes. Mut tässä lähtee tää helposti. Aa, kato. Hei, no, nyt mä voin kuljettaa ne niinku metrolla. Paitsi toi, lähteekö toi piikki irti? Tää ei lähe. Huhhuh. Mutta tiedätkö, tämä on aika hyvin niinku painotettu. Musta tuntuu, että tämä lähtee silleen. Mutta tämä pitäisi jotenkin liimaa tähän paremmin. Siis jossain viime vuonnahan Töölölahden ympärillä, kun oli se sitikani-epidemia. Mm. Ja sitten siellä sai, kaupungilta sai hakea luvat metsästykseen. Oikeasti? Joo, ja sitten ne jahtasivat niitä ympäri Töölölahteen ja jotain talvipuutarhaa. Ketkä ne? White Walkers. Joo, White Walkers with their guns. Guns? Joo. Right. Ja sit air oli gun or millaisia aseita? Siis semmosia pieniä käsiaseita, ja joillain oli siis jousipyssyjä, ja sit oli vaan semmosia ihan semmosia people aseita. People wild. Joo. Ja sit kun mietin silleen, heti kun annettiin vihreän vallasti jengi on silleen. Niin, sit niillä oli joku aika silleen illasta johonkin tiettyyn aamuaikaan. Sit siis kuuluiko sille silleen? No joo, koska siis tavallaan jotkut ampui niitä myös. Ja meidän pihalla yksi kani. Jotkut metsästi niitä. Niin ois mennyt tällä. Mm. Oot sä ikinä syönyt kani, by the way? On. Onks hyvä? Jänispataa. Onks hyvä? On se ihan hyvä. Okay. Onks sitkeä liha? Vai onks se pehmeä? Sitten jengi aina sanoo, se maistuu kuin kanal. Siis se on pehmeetä. Okei. Siis ei niitä, jotka rusakoita, jotka on tuolla luonnossa, vaan sitten on erikseen niitä kaneja, jotka on rentoutuneita, kunnes ne tietää, että ne tulee ruuaksi. Niin sitten niiden liha muree. Mutta ei semmoisia luonnossa. Niin, ne on varmaan sitkeämpiä. Ne on vähän sitkeämpiä. Okei. Okay. No, mutta meidän pihassa on pari kania. Ja pitäisi varmaan käyttää näitä. You can hunt them down. Okei.